Noin kaikki. Mä veikkaan, että sä kattelet Vespaa. Oikein rattoisa ilta, hyvät katsojat, ja tervetuloa katsomaan Siivouksen olympialaisia. Tänään lainamme on tiskaus. Pieni katsaus tämän hetken tilastoihin. Siellä on naisten yhdistynyt kansakunta ykkösenä, Ruotsi toisena ja Viro pitää kolmatta sijaa. Tässä suoritukseensa valmistautuu viime vuoden tilasto kakkonen, Vesa Äijälä. Hänellä on päällään tämä Suomen uusi uniformu, uusi kilpailuasu, jonka on valmistanut Reima. Mitäs mieltä, Matti, olet kisan aloituksesta? Merkillinen paikka. Mitä täällä on oikein tapahtunut? Ja tässä pääsemmekin suomalaisen Vesa Äijälän ensimmäisen suorituksen pariin. Hän aloittaa työvälineen ottamisella. Ensimmäinen virallinen suoritusvaihe sääntöjen mukaan on tietenkin tämä valmisteluosuus, johon saa kuluttaa enintään minuutin aikaa. Tässä hän selvästi laittoi korkin paikalle ja säätää veden voimakkuuden oikealle asetukselle, jotta suorituksesta tulisi mahdollisimman hyvä. Lähtee liikkeelle rennon rauhallisen näköisesti! Tämä on hyvin taktinen vaihe, tähän yleensä kulutetaan se aika lähelle minuutti tähän valmisteluvaiheeseen. Sinne menee muki, sinne menee lautaset. Kaikki on asetella mahdollisimman hyvään asentoon, jotta niistä saadaan lähdettyä helposti eteenpäin. Ja jotta olisi helppo sitten työstää tätä itse suoritusvaihetta. Hän näyttää olevan aika valmis, melkein kaikki on sinne jo aseteltu. Ja tässä taitaa lähteä seuraava työvaihe. Kyllä, siitä lähtee ensimmäinen työvaihe tämän valmisteluvaiheen jälkeen, eli tämä tiskaus. Ja tässä vaiheessahan aloitetaan selvästi mukeista. Sääntöjen mukaan on pakko aloittaa mukeista, muuten tulee miinuspisteitä. Ja sitten tämän jälkeen siirrytään lautasiin tai vaihtoehtoisesti haarukoihin ja veitsiin. Tämä on valinnainen vaihe. Ja hyvinhän tämä vaihe näyttää menevän. Siinä on seuraava muki taas puhdistuksessa. Sitä hinkataan, kyllä se siirtyy sinne toiselle puolelle ja siitä lähtee seuraava. Mitäs mieltä Antero on tässä vaiheessa? Ja se lähtee tästä liikkeelle. Kyllä, uskon itsekin vahvasti, että se uusi rytmi löytyy tästä ja se lähtee taas liikkeelle. Siinä menee taas seuraava mukki seuraavaan työvaiheeseen ja sieltä aloitetaan uudella mukilla, näin kyllä, työstä sitä, kyllä, nyt on kova tahti päällä, selvästi tahti on koventunut tässä vaiheessa. Ja mitä sitten tapahtuu, mitä ei tästä kulmasta ei oikein nyt enää, mutta sinne se menee taas paikalleen. Tässä taitaa lasi kautta mukivaihe olevan aika lopuilla, enää taitaa muutama lasi olla vain jäljellä, jonka jälkeen tulee se valinnainen vaihe. Kyllä, siinä tiskataan nyt juuri viimeistä lasia. Mutta mitä siinä tapahtui? Siinä on vääränlainen ote harjasta. Kyllä, tiskiharjasta on vääränlainen ote. Tuo täytyy kyllä nähdä uusintana. Niin kuin tästä hidastuskuvasta näkyy, niin siinä on selvästi väärä ote harjasta. Ai. Tästä tulee tuomaristo varmasti vähentämään pisteitä. Uskomme vahvasti, että tuomarit kyllä näkevät tämän virheen. Tämä on niin selvä virhe. Mutta ei, loppuun saakka se ei riitä. Hyvin hän vie sivuun ja sitten lähtee nosto, mutta ei. Eipäs mennä Antero vielä asioiden edelle. Tässä on kilpailu vasta puolessa välissä suurin piirtein. Siellä taitaa olla nyt lautasten tiskaus. Kyllä, hän on siirtynyt lautasiin. Taktinen veto. Kyllä, lautasia tiskataan. Siellä on keltainen menossa. Keltainen siirtyy. Ja siellä näyttää olevan lautasten tiskausvaihekin aika lähellä loppuun. Eli seuraavaksi ilmeisesti menemme haarukoihin ja veitsiin ja muihin härpäkkeisiin. Ja kilpailu alkaa olemaan aika lähellä loppuaan. Suoritus on tähän asti näyttänyt aika hyvältä, vaikka on pieniä virheitä tullut. Aika villiä meno näyttää nyt olevan. Painaa villisti nyt päälle! Kyllä, niinhän se näyttää meidän. Tässä vesi alkaa loiskumaan aikamoista tahtia, kyllä. Hänellä on uusi taktiikka seuraa. Kaamea mylläkkä! Tässä olemme siirtyneet itse huuhteluvaiheeseen, eli nyt on viimeinen vaihe, tavarat laitetaan kaappiin. Missä vaiheessa kaappi aukeaa? Sieltä kaappi aukeaa juuri nyt. Ja sinne ruvetaan takomaan tavaraa. Ja kyllä sinne menee taas lautasia, sinne menee tavaroita, sinne menee astioita.
Yksitellen. Nyt on aika nopea suoritus. Ja kyllä, suomalainen Vesa Heijala on saanut suorituksensa tehtyä loppuun asti. Tässä näkyy tämä hieno sijoittelu, josta varmasti tulee lisäpisteitä. Nyt onkin aika siirtyä haastattelun puolelle. Siellä Vesa Heijala haastattelee Vesa Heijala. Annamme vuoron sinne haastatteluun. Mitäs mieltä te olette omasta suorituksesta? Sehän oli vähän päin persettä. No kyllä se mun mielestä meni ihan hyvin, että se oli aika taktinen suoritus. Kaikki meni niin kohdalleen kuin pitikin mennä, niin kuin mä olin suunnitellut. Haarukat meni oikeassa järjestyksessä, veitset meni oikeassa järjestyksessä. Ja lautasissa oli pientä haparointia kieltämättä yhdessä vaiheessa mun mielestä, mutta kaikki muu oli täysin suunniteltua, että toimi hyvin. Mutta tämä teidän harja-asentonnehan, se oli täysi virhe. Harja oli väärässä asennossa, väärässä kädessä. Siitä tulee selviä miinuspisteitä. Mitäs mieltä olette tästä? No joo, se oli taktinen veto. Mun mielestä se ei ollut niinkään virhe, että se oli suunniteltu temppu, koska tämähän on pistelaji, tuomarit arvioi tämän, tämä on taktinen laji, niin se on vähän niin kuin tiiäks vetää tuossa pesäpallossa niin kuin oikeanlaista niin kuin lyöntiä. Pesäpallossa ei kyllä lyönnin asennosta tule mitään lisäpisteitä. Se on vähän niin kuin skeittauksesta vedät jonkun kickflipin, niin mun mielestä sopii ihan hyvin tähän lajiin. Jos sovitaan näin. Toimii hyvin. Minkälainen tämä sun kilpailukunto oli viime kisoihin verrattuna? Että mitä mieltä mä oon kilpailukunnosta? Mun mielestä mun kilpailukunto on ihan hyvä, että ihan mukavasti mennyt tämä homma kyllä. Mites tämä sponsorirahajutut? Onko sponsoriasiat hyvin hoidossa? Kyllä sponsoreita aina tarvitaan lisää, että sponsoreita. Kiitos todella paljon haastattelusta. Kiitos itsellesi.